No niin, morjesta vaan kaikille tilaajille. Tässä olisi sitten meikäläiset venetsialaissetti 26 vuosimallia. Ja tosiaan voidaan noita pienempiä tuotteita tosta ottaa. Eli siinä on Tropicilta tommosia jämäsuihkuja. Ja ihan ok tuote. Kannattaa ottaa testiin, jos löytyy jostain. Sitten on Jurken tämmösiä perhosia. On papattimattoa SR Pyrolta yksi Crackling Book perhonen. Se on tosiaan rätinä sitten efektinen. Sitten siellä on noita pilliä. Siellä on itse asiassa varmaan Funkenkin pillejä jossain pohjalla. Yksi tommonen Flying Bangeri SR Pyrolta ja siellä on vähän heinäsirkkaa ja tulivuorta ja noita vanhoja kunnon munakranoja. Ja sitten tosiaan ostin tän boksin ihan vaan ton ilmapommin takia, eli siellä on tommonen SPR Thunder King. Sitten on Jorgen tommosia suihkuja. Nää on itse asiassa tosi hytyjä, koska koko luokka on ehkä hiukan isompi mitä Hupivuori Byrokratialta, mutta tosiaan pyromassa on 160 grammaa paketissa, että 40 grammaa per suihku, että siinä on sitten semmoset pikkusuihkut. Sitten tosiaan Tropicilta heinäsirkkoja, Funkelta Meteoriittia, Kalipperion E ja siinä on jotain P1 ja Shockia SR Pyrolta. Rätinästä en ite niin välitä, mutta no se on semmonen kiva punainen valo. Sitten on noita Pantan pikkusuihkuja. Sitten on leijonalaukousta. Ehkä vähän oli semmonen vaimeahko ääni puolelta. Itse dikkaan, että on ääntä. Efekti varmaan aika lailla samaa sitten mitä tuossa Polariksessa Byrokratialta. Tulee varmaan itse samalta tehtaalta ihan mun mielestä näyttää ihan ulkoapäin samalta. Ja joo, siinä on tosiaan sitten vähän tommoista P1 tynkää. Sitten on Suomen tulittajalta noita tulivuoria 10 kappaletta tässä pakkauksessa. Tosiaan taisi olla nyt Megaraketissa, että 2 tämmöstä vitosella. Olisiko yksi ollut ehkä 3 euroa. Niin mun mielestä on aika hyvä diili. SPLtä pari Gold Rushia. Ihan varmaan tommonen perus. En tiedä. No, sen näkee sitten venuissa. Sitten on näitä tusina Thundereita. Siinä on SPLtä. Tuossa alimmassa on tosiaan 4 ja seuraavassa sinisessä pakkauksessa sitten 3. Sitten on noita oransseja. Pari jytkyä. Ne on Megaraketista ostettu. Kuten myös tämä Super Thunder Kingi. Sitten siellä on tosiaan tommonen kuotut teokset mallinen Skybreaker paketti. Siellä oli muistaakseni Magaa ja X-Bombia SPLtä ja sitten yksi tommonen Skybreakeri. Viper, Redline Viper. Sitten on siellä tosiaan Polarista Detonator Devil's Shotti. Se on itse asiassa muistaakseni 25 pätsiä. Joo. Sitten on noita pikkuraketteja. Siinä on Funkelta 2 eri. Ja sitten uli. Onks tää nyt sitten klasekkia toi Scream Micro? Tomahawkkeja. Uruja. Top Stars SPLtä 377. Dominate Sky. Ja sitten on Rapet tanskalaiset. Ja sitten viimeisiin tuotteisiin siitä Pantalta Saturn Missilä. Ehkä 2000-luvulla oli yksi legendaarisimmista tuotteista. Nämä ohjuspatterit. Niitä oli 20, 50, 100 ja sitten 200 oli jopa Keijulla. Triplexilta Hellfighter. Ihan ok. Efekti on vähän Pantan Pythak Horas tyylistä muistaakseni. Pari SP Viperia. Pantan Archimedes. SR Pyro Wanted. Spectralta Princess of Silveri. Itelle ehkä ikävä, kun siinä rätinää. Muistaakseni 30 millisillä putkilla. Ja älyttömän hieno pata Jorgelta Samurai. Ampuu semmoista peonyy. Käykää kattoo video. Ihan älyttömän hieno kakku. Sitten on Jorgelta Piratti. Se on vähän taas ikävä, kun siinä ottaa rätinää, mutta se on semmoista. Byrokratialta Spitfire. Hieno kakku. Onneksi sen päivittelistä vähän, niin se on nyt parempi. Testwinneri. Ihan älyttömän mielenkiintoinen kakku. Lili Magnolia. Vaikka se on tämmönen fyysiseltä kuolta hyvin pieni, niin siellä on 254 grammaa ruutia, jos tohon vertaa.
vaan 150, siinä on enemmän kuitenkin putkia. Tropicin Magical, Pantalta Pythagoras ja Byrokratialta Fantasy. Tämmönen oli meikäläisen setti. Kommentoi tuohon alas, että mitä muutoksia olisi tehnyt ja millainen setti sulla itellä on. Ja siitä sitten vielä lopuksi tämmönen kuva, missä näkyy sitten aika lailla kaikki. No, ne nyt vähän levistää, mutta se on välillä semmoista. Mutta tosiaan, kirjoittele tuohon alas sitten, että mitä muutoksia olisit itse tehnyt tähän settiin vai oliko tää semmoinen sopiva. Ehkä tässä on nyt aika paljon tätä pienempää suunoa, mutta veroissa sitä on ihan kiva ampua, kun kelit on sitten kuitenkin pikkasen lämpimämmät, mitä sitten UV-na. Ja ilmapommeja nyt ehkä on vähän sillai paljon myös, mutta se on välillä semmoista. Ei mitään, katsellaan sitten varmaan jotain ammuntavideoita tulee tonne venujen jälkeen. Ei mitään, se on morjesta vaan.